on vitun nää tuohet ja sinne ei oo. Se on mutta ei. Se on tilanne päällä. Mut se vaatii 15 sit lisää pitoja lihaksiin. Ja sulla on sitä lyylää ja vittu. Tilanne päällä. Pitäisikö meidän edes Ajo hiljakseen. Pysäytä melkein. Lähtenyt Hanskasta koiraksi tullut kolariin. Onko se joku määllä? Eikä tää on niinku amazing. Oho. Älä mua kuvaa enää. Selahdoista mitä löytyy? Kaiken näköistä. Tää? Mä voin kävellä paikalle sanomaan maa- ja metsätalousministeriöstä ottaa tutkinnan johtoon. Joo, totta. Tää? Se on vähän sama tien kuin Jenkeissä FBI menee paikalle pois. Se on, it's not fair, you can't do. Se on näin You can take this case. Niin, This is all case. Ne on aina Se on aina ne piirikunnat poliisi. Mä oon täällä johdossa. Entä nää? FBI on paikalla. Mä voin tulla